Niin, mä näytän niin joltakin sellaiselta tämmöiseltä. Tuolla on nuo ihmeen lehet tuolla takana. Mulla on kesähattu ja sopivasti. Kesähattu is back, eli nyt alkaa kesä. Mä tajusin justiinsa, että tää tarina saattaa tulla just samalle päivää kuin mitä tää on tapahtunut Suomessa. Toivottavasti nämä asianomaiset ovat kunnossa ja taas kerran kun Suomessa ollaan, niin nimet ovat muutettu. Mä käytän samoja nimiä, mitä heistä käytetään muissakin teksteissä. Mutta tää tuli kommenteissa puheeksi. Muistaakseni juurikin siihen Seinäjoen teinityttö-juttuun. Ja tästä on aikanaan puhuttu, että nämä on ollut hämmentävän samanlaisia. Eli mennäänpäs Tuusulaan. Random. 70-luvulle. Tuusulan Ruotsin kylä. 26.5. Tulee varmaan vähän aiemmin, mutta on se silti creepy AF. No niin, 1976. Kello on 14.30 iltapäivällä, kun poliisi saa ilmoituksen. Veli on löytänyt oman siskonsa Lauran 15 vuotta verilammikosta heidän kotoaan. Kasettisoitin kohisi tytön huoneessa osoittaen nauhan loppumista, kuin joku olisi tunkeutunut taloon ja yllättänyt Lauran. Hän makasi siellä yksin verilammikossa ja ketään ei ollut paikalla. Veli soittaa ambulanssin ja se oli pihassa noin kello 3 iltapäivällä, mutta ikävä kyllä Hyrylän terveyskeskuksen lääkäri julistaa Lauran kuolleeksi tapahtumapaikalla. Poliisi saapuu paikalle ja toden totta, tyttö on surmattu melkoisen brutaalilla tavalla. Lauran pään päällä oli kotoa otettu pöytäliina sekä räsymatto. Eli siis tämän Lauran pään päälle oli joku laittanut sellaisen miten mä ymmärsin, tämmöisen pitsisen pöytäliinan ja sitten semmoisen räsymaton sieltä kodista. Tää liittyy tietyn tyyppisiin surmaajiin, puhun siitä spekulaatio-osiossa tai myöhemmin. Iskuja oli parikymmentä. Poliisi tutkii ympäristön ja löytää heti etupihalta kirveen, joka täsmäsi surma-aseeksi. Myös vessasta löytyi verijälkiä sekä Lauran hiuksia. Eli sillä vessalla vuoressa oli verijälkiä, Lauran sekä jonkun muun ihmisen ja Lauran hiuksia. Tämä Laura kirjoitetaan oikeuslääketieteelliseen tutkimukseen ja käy ilmi, että ainakaan kyse ei ollut mistään tällaisesta S-rikoksesta. Joku oli vain tunkeutunut perheen kotiin ja surmannut viattoman teinitytön lyömällä tätä päähän kirveellä useita kertoja. Niitä kertoja taisi tarkalleen ottaen olla 23. Elikkä melkoisesta raivosta on ollut kyse tässä. Poliisi alkaa tutkia, kuka tekijä olisi voinut olla. Keskusrikospoliisi aka KRP ottaa myös osaa tähän, koska tapaus on niin epätavallinen ja tekijä täytyisi saada nopeasti kiinni, ettei hän vaan ei ole kuule samaa. Ja melko äkkiä hänet saadaankin kiinni, nimittäin ei mene kuin vain muutama päivä ja heillä on epäilty hallussa. Kyseessä ei ole miespuolinen stalkeri, vihainen ex-poikaystävä, satunnainen S-rikollinen, vaan samanikäinen 15-vuotias tyttö, joka oli uhrin luokkatoveri sekä paras ystävä. Joka oli teon jälkeen jatkanut elämäänsä ihan normaalisti käyden jäätelöllä ja koulussa. Mennäänpä taustoihin. Marin taustat. Kesäkuun 4. päivä poliisi kuulustelee 15-vuotiaasta Maria. Aluksi hän valehtelee poliisille, että olisi ollut hakemaan Lauraa kouluun ja ihmetellyt pihalla ollutta kirvestä, joka ei siinä ennen olisi ollut. Hän oli mennyt sisään taloon ja huomannut vesurin ja ehkä koskettanut myös sitä. Poliisi siis pietti myös yhtenä mahdollisena aseena tämmöistä vesuria, mikä sieltä löytyi sieltä talosta. Poliisi näytti Marille kuvaa vesurista ja hän sanoi sen olleen sama, jonka oli nähnyt perheen lattialla.
Mitä vittua tuolla yläkerrassa tapahtuu? Nyt lopeta! Tuo on jynkyttänyt tuolla siis vittu 2 tuntia. Penkkipunnerus loppuu nyt. Sä oot tehnyt sitä aamusta asti. Lopeta. Hän kertoi kuunnelleensa noin puolisen tuntia musiikkia, mutta Lauraa ei näkynyt. Eli hän olisi oottanut tuolla heidän talossaan. Hän tuli hakemaan Lauraa kouluun ja heillä oli tämmönen tapa. Tässä kohtaa kello oli ennen aamu 10. Hän oli jäänyt tuonne taloon hengaileen, koska hän ei nähnyt Lauraa. Hän oli kuunnellut musiikkia noin 20 minuuttia ja sen jälkeen hän päätti, että no, Lauraa ei näy ja hän oli suunnannut biologian tunnille. Tytöt olivat tunteneet ihan kansakoulun alimmilta luokka-asteilta asti. Tämä 15-vuotias, johon viitataan Marina, oli näpistellyt ja juonut vapaa-ajallaan alkoholia. Hänellä oli mennyt vähän niin kuin huonosti noin viime päivinä, viikkoina. He olivat lintsanneet kyseisen uhrin, johon Mari viittasi omana parhaana ystävänään, eli Lauran kanssa koulusta. Marin koulunkäynnissä oli vaikeutta ja on teoria, että hän olisi alkanut tuntea kateutta uhria kohtaan, koska tämä menestyi koulussa. Lainaus. Marin todistajan kertomuksessa oli outoja piirteitä. Esimerkiksi maininta WC-altaan koskemisesta. Isoveli kertoi, ettei Mari ollut käynyt heillä tiistai-iltana juomassa vettä, kuten hän oli väittänyt. Hän oli sanonut noille poliiseille, että hän olisi käynyt edeltävänä päivänä siellä juonut lasin vettä. Okei. Mutta veli kertoi, että ei se Mari ollut siellä käynyt. Marin käytöksen kuvailtiin muuttuneen kyseisen lukuvuoden aikana. Kouluarvosanat olivat laskeneet, mikä oli aiheuttanut riitaa kotona. Mari oli alkanut juopotella ja varastella. Edelleen lainaus. Epäilty vaikutti tutkijoiden mukaan kypsymättömältä omaan ikäryhmään verrattuna. Mielialat vaihtelivat jyrkästi, hänellä todettiin alemmuuden tunnetta, epävarmuus, turvattomuus ja yksin jääminen olivat hallitsevia teemoja. Todettiin asiakirjoissa, lainaus MTV3 uutiset. Yksin jäämisen pelkoonhan tunnetusti auttaa, että murhaa parhaan ystävänsä. Logiikka on taas kohilla. Mitä tuona päivänä oikeasti tapahtui? Aamulla 26.5. Laura oli ollut nukkumassa, kun isoveli tuohon aikaan 17 vuotta herätti tämän kouluun. Tuossa kohtaa veli ei tiennyt, että se tulisi jäämään heidän viimeiseksi keskustelukseen. Mari tuli hakemaan Lauraa kouluun. Tytöillä oli tapa, että he kulkivat koulumatkat yhdessä ja oli tunnettu fakta, että he olivat parhaat ystävät. Ihan sieltä alakoulusta asti. No, sitten jotain tapahtui näiden välillä. Tää Mari tuli siis hakemaan Lauraa kouluun. Tää veli oli ehtinyt lähteä siinä kohtaa kouluun jo. Ja he olisi alkaneet vinoilemaan toisilleen. Ja nämä riidat olisi liittynyt jotenkin kouluasioihin. Ystävä oli hänen mukaansa haukkunut tätä huonon koulumenestyksen takia sekä uhannut, että vie tämän poikaystävän, kertoi tämä Mari. Lainaus Marin poliisikuulustelusta. Laura alkoi kertoa. Voi että mua ottaa päähän. Äiti sanoi mulle eilen taas, että musta on tullut muka semmonen kovis. Sanoin, mulla on sama juttu. Äiti kanssa sanoo mulle usein, että musta on tullut kovis, vaikkei mä itse sitä huomaa. Marin mukaan molemmat tytöt olivat huonolla tuulella. He olivat tuona aamuna huonolla tuulella kummatkin ja kummastakin oli tullut kovis. Rakastan sitä, kun sanat vanhenee. Sana kovis ei ole ehkä nykypäivänä enää ihan hirveän paha. Laurasta oli tullut roadman. Vai mikä vitun roadkiller se nyt on, mistä ne kaikki puhuu? Sanoin, jospa ei mentäis tänään sittenkään kouluun, mentäis vaikka Hyrylän keskustaan tai jotakin. Välihuomio olisi ehkä kannattanut. En victim blamaa, mutta olisi ehkä kannattanut lintsata mieluummin kuin jäädä tuonne tappelemaan, mikä on tosi sad. Laura kuitenkin halusi lähteä kouluun, koska historian kokeetkin palautettaisiin sinä päivänä, tai jotenkin tosi sulosta. Hänestä oli tullut kuulemma kovis, mutta hän halusi kuitenkin tietää, mikä hänen historian kokeen numero on. Jotenkin särkeä sydämen taas kerran. Tytöt alkoivat arvostella toisensa koulumenestystä. Marin mukaan Laura vinoili siitä, että Mari oli keittämässä teetä väärässä kattilassa.
Onko kukaan koskaan käyttänyt tuollaista sananlaskua? Ja jos on, mitä toi meinaa? Mulla on muutenkin kaikkien suomalaisten vanhojen kaskujen kanssa ongelma. Mari oli kuulemma keittänyt teetä väärässä kattilassa. On kyllä niin kryptinen. Ja sori kun nuo jumputtaa tuolla, mutta mun on pakko kuvata tää joskus. On kyllä maailman kryptisin. Mä rakastan sitä aina, kun suomalaiset sananlaskut käännetään englanniksi. You are boiling the tea in the wrong pot. We have that type of proverb in Finland. Sitten tulee semmonen and. Ja mitä sitten? Olet keittämässä teetä väärässä kattilassa. Niin, sorry. Jatkuu. No, tämän sanailun jälkeen alkoi jonkinlaista käsikähmää näiden kahden tytön välillä. Tässä kohtaa Mari kertoi, että alkoi mennä sokeaksi raivosta niin, että hänen muistinsa, kuten aina, oli hieman hämärä sen jälkeen, mitä tapahtuu. Ensin he olisivat jotenkin paininneet talon sisällä, sitten he olisivat juosseet jopa pihalla toisiaan repien. Palaten lopulta taloon ja Laura meni keittiöön. Sen jälkeen Mari kävelee pihalle. Hän hakee sieltä tämän kirveen. Ja muistikuvat olivat kuulemma hatarat, mutta lainaus. Tappelussa oli silloin jo oikean tappelun tuntua. Huutelimme toisillemme ja raivostuin valtavasti. Menin ulos keittiön puoleisesta ovesta ja juoksin johonkin puuvajan luo. En osaa sanoa mitä ajattelin juostessani takaisin sisälle kirves kädessä. Laura oli sillä välin keittiössä. Ja nähdessään minut tuli luokseni vääntäen kirvestä pois kädestäni. Aikamme taisteltuamme Laura kääntyi ja minä iskin sokean raivon vallassa Lauraa kirveellä päähän. Mari kertoi, että tunsi sekavia tunteita tajuttuaan ystävänsä kuoltua. Hän peitteli tämän. Ja tää nyt on tyypillistä naispuolisille murhaajille. Se on mielenkiintoista. Monesti kun naiset surmaa jonkun, niin he heittää jonkun vaatteen tai jonkun sen uhrin päälle. Keittiöpsykologialle, jos miettii, siinä voi olla vähän semmoinen poissa silmissä, poissa mielestä juttu, mutta myös ehkä jonkinlainen arvostusjuttu, että mä en halua jättää sua vaan siihen verisenä makaamaan, kun sitten taas monet miespuoliset murhaajat, jotka on vaikkapa naisvihamielisiä, jättää nöyryyttäviin asentoihin. Tiedättehän näitä, mitä on ollut näitä kunnon sekopäitä täällä kanavalla. Noniin. Sitten hän haki pihalta pesuriin yrittäen lavastaa murhan sillä taloon. Nyt alkaa tämän Marin lavastusprosessi. Hän kuitenkin vei vesurin paikalleen. Syy miksi Lauran verta ja hiuksia oli vessan lavuaarissa oli, koska Mari pesi kirveen siinä. Sitten hän vei sen ulos takaisin paikalleen. Sen jälkeen hän oli huutanut Lauran nimeä hetken aikaa pihalla, kuin kutsuen häntä kouluun, hankkiakseen itselleen alibin. Surman jälkeen hän, Mari, oli pyrkinyt käyttäytymään normaalisti. Hän oli muun muassa saapunut biologian tunnille, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Hänellä oli ollut veritahroja housuissaan, mitkä jotkut oli huomanneet, mutta hän oli vaan vähän pessy niitä. Ja saman päivän aikana hän oli mennyt koulun jälkeen jäätelölle. Tämä on musta mielenkiintoista, koska se on sellaista vähän palkintokäyttäytymistä, että selvisinpäs tästä päivästä, joten ansaitsen jäätelöä. Tai voi olla. Näissä viikon veritahrat housuissaan Mari pysyi syyttömänä ja käyttäytyi kuin kaikki olisi normaalisti, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Kutsun tultua kuulusteluihin hän sepitti valmiiksi mietityn tarinan poliisille. 1.6. Poliisi kuulustelee Maria nyt epäiltynä henkirikoksesta. Mari yllättäen tunnusti tapon kautta surman heti. Hän siis heti tunnusti ja antoi poliiseille edeltävän tarinan, että miten ne tapahtumat oikeasti meni. Oikeudenkäynti. Oikeudessa Mari oudosti otti takaisin tunnustuksensa ja kiistikin tämän. Tämä on aika yleistä nuorten kohdalla, tai olen huomannut, kun näitä videoita on tehnyt. Ainoa mielipiteeni, mutta tämäkin kertoo vähän äkkipikaisuudesta sekä siitä, että päätöksentekokyky on ollut heikohko. Nämä ammattilaiset tosiaan sanoo, että tämä Mari ei ollut ihan ikäisessä tasolla, että hän oli vähän että tämä Mari oli hieman ikäistään epäkypsempi kehityksessä jäljessä.
Lainaus. Mari määrättiin mielentilatutkimukseen. Sen mukaan hän oli teon tehdessään ollut täyttä ymmärrystä vailla, mutta ei kuitenkaan syyntakeeton. Elikkä että se on just tää, että hän tiesi tekevänsä väärin, mutta hänellä oli jotain juttuja, minkä takia hän olisi ollut syyntakeeton. Lausunnon perusteella tyttö oli ikäisekseen kypsymätön ja hänen mielialansa vaihtelivat jyrkästi. No, oikeus ei ottanut tunnustuksen peruutusta luotettavana, vaan tuomitsi Marin selväjärkisenä ilman mitään mielenvikaisuuteen viittaavaa 5 vuoden vankeusrangaistukseen. Hänet tuomittiin taposta, koska vakaata harkintaa teossa ei ollut. Se oli hyvin impulsiivinen. Mäkään en näkisi, että toi olisi murha. Se oli niin nopea. Vanha lehtileike kertoo. Tuusulan kihlakunnan oikeus tuomitsi 15-vuotiaan koulutytön samanikäisen tyttöystävänsä taposta 5 vuodeksi vankeuteen. Oikeus hylkäsi syyttäjän vaatimuksen murhasta ja tuomitsi tytön täyttä ymmärrystä vailla olevana nuorena henkilönä tehdystä taposta. Kuten aina, tuomiosta vähennettiin normaalin käytännön mukaisesti myös tekijän tutkintavankeudessa istuma-aika, eli tässä tapauksessa 7 kuukautta. Hänet velvoitettiin lisäksi korvaamaan uhrin vanhemmille näiden tyttären hautauskulut ja haudan kunnossa pito. Mielenkiintoista, että hän kuitenkin ilmeisesti istui tuon koko 5 vuotta, kun monestihan nuoret pääsee, ainakin tuntuu, että nykyään niin tosi nopeasti, tosi brutaaleistakin rikoksista, mutta hän istui ihan tuon 5 vuotta. Se olisi aikuisille niin törkeä pahoinpitely. Mutta no. Tapaus osoittaa, että nuoret tarvitsevat paljon tukea tunteiden oppimiseen ja säätelyyn. Nuorten mielenterveysongelmat ovat iso ongelma, koska nuoret ovat tulevaisuus. Mä en nykyään mistään muista puhukaan mun kokekeikoilla kuin siitä, että kuin huolissaan mä oon niin nuorten mielenterveydestä ja siitä, että jos siihen takanava ei ole poliittinen, mulla ei ole mitään poliittista agendaa eikä sanottavaa, mutta kun katsoo, että mitä nuo nuoret tuolla tänäkin päivänä tekee, kirjaimellisesti nyt tällä hetkellä tulee kuin renkaat vittu niin olisi hyvä, että vaikka kouluissa annettaisiin jotain tällaista, ihan vaan ajatus, just don't, kouluissa annettaisiin jotakin niin kuin tunnevalistusta. Näin on tehty muun muassa Briteissä. Laura ja Mari olisivat noin 60-vuotiaita nyt. Lauralla voisi olla lapsia ja lapsenlapsia, mutta Mari vei sen häneltä ikuisiksi ajoiksi. Myös hänen vanhemmiltaan. Pikkumaisen suuttumuksen takia. Tai voisiko sanoa Marin omiin sanoin sokean raivon takia. Tarinan loppu. Spekuloikaa kommenteissa. Saa kertoa, jos muistatte tämän, millaisia ajatuksia tämä herätti silloin. JNE. Kiitos kun katsoit videon. Saa tilata kanavan. Harkitse Patreonia. Hyvää kesän alkua. Namaste. Palataan asiaan.